Se oli padiliigaottelu Olssin ja OIFin välillä. Olssille kohtuun murskaavasti maalin 10-4. Kommentteja pelin jälkeen antamassa pelaajistosta. OIFi Miko Melander ja Olssista Hatullisen maaleja räpsinyt Matti Viitajylhä. Aloitetaan siitä vierailijoista. Miko, ensimmäinen liigaottelu. Ei varmaan hirveän positiivinen mieli lopputuloksen kannalta, mutta minkälaiset mietteet nyt, kun on ensimmäinen liigapeli saatu vyölle? No, tietenkin vähän harmittaa, kun ei sitä voittoa tullut. Mutta silleen jäi ihan positiiviset fiilikset, kun itse pääsin pelaamaan silleen ihan hyvin. Ei hirveästi jännittänyt ja peli kulki ihan hyvin. Niin ihan hyvin mietteillä, mutta vähän kyllä harmittaa tuo tappio. Niin tosiaan liigapeli ensimmäinen, mutta kuinka vahvasti olet tuossa OIFin edarin mukana ollut tällä kaudella? No, tällä kaudella aika vähän, että oli tuossa elokuussa tuommoinen polvileikkaus, niin nyt on ollut tämä kausi vähän enemmän tai vähemmän tuolla katsomon puolella, mutta nyt on vähän päässyt reenailemaan ja sitten tuli soittaa, että vois tulla pelaamaan. No, ihan kiva kuulla. Okei, no siihen viereen sitten. Matti, oliko kauan toinen vai kolmas Hatullinen vissiin tänne? Taisi olla ensimmäinen. Ai se oli ensimmäinen tälle kaudelle. Okei. No, käypä sinä vähän läpi tämän päivän ajattelua. Mistä tuommoinen iloisuus Olssin tekemiseen löytyy? No, pahaa sanoa. Eka erä oli kyllä meiltä vähän semmoinen tasmeen vielä ja vähän etiittiin itseä vielä tuossa, mutta sitten kun saatiin tappioasema kurottua kiinni ja päästiin johtoon, niin saatiin hyvä henki tuonne joukkueen sisälle. Sitä kautta sitten pystyttiin voittamaan. No, kuin isona asiana näet sen, että oliko se pelkästään se, että te nostitte omaa suoritustasoa vai alkoiko se omasta mielestäsi näkymään myös OIFin suorittamisessa, että vierailija oli tällä kuitenkin kohtuu pienellä rosterilla liikenteessä? No, kyllä varmasti viimeisessä erässä näkyy aika selkeästikin se, että ei oikein kaverilla näin liikkunut jalka samaan tapaan mitä ykköserässä, mutta eipä siinä. Kyllä se vähän näkyy. Nyt sä jotakin päin, mulle ei muuta. Okei, ei meillä pelaajille tällä kertaa tämän kummempaa. Ei muuta kuin loppujumpalle ja OIFille turvalliset kotimatkit. Kiitos. Kiitos. Ja sitten on valmentajien vuoro OIFilta Sebastian Freudenthal ja Olssilta harvinaisen komiassa AV8 paidassa Jani Lipsanen. Aloitetaan siitä vierailijoista. Sebastian, sun mietteet tuosta tämän päivän ottelusta. No joo, eli tuossa ennen peliä sanoin, niin ei varmaan tule maalirikasta peliä. Niinhän se vähän jossain niin kuin alussa vähän näytti siltä, että ei tule hirveästi maaleja. Sitten tuossa niin sanotusti lopussa, niin kuin ikävä kyllä aika usein meidän peleissä, niin pakka vähän aukesi. Piti vähän niin kuin lähteä kurmaan umpeen ja sitten tuommoiset lukemat. Se, että me tehdään pelissä 4 maalia, niin se kyllä vaikeutuu toi niin kuin pelien voittaminen. No, siinä teillä ensimmäisen liigapelissä pelasi tämä jutulla jo käynyt Miko Melander, niin mitä mietteitä miehen otteista? Ei, siis onhan se ollut meidän treenissä ja mun mielestä niin kuin hieno nähdä, että B-junuikäinen ottaa ensimmäisiä askelmerkkejä liigassa ja eihän siinä täytyy nostaa hattua ja toivoa, että jätkä jaksaa niin kuin tehdä sitä duunia, että on niin kuin kantavia voimia sitten jossain vaiheessa. No sitten Jani Lipsanen. Summaappa sinä puolestasi tämän päivän mittelyä. No joo, alku. Eka erä jatkuu siitä, mitä ne on ollut. Ne on aika runsaat tappiopelit tuossa, missä ollaan paljon pallolla. Ja teet vähän hidasta ja sitten vastustaja käy tekee maalit. Ja sitten se ei ainakaan niinku paranna sitä meidän peliä. Ja ekalla erä tavalla käytiin läpi se, että et nyt on pakko niinku lähtee kuuluisesti lisää luistelua ja toimittaa, että laitetaan tuo vähän hurlunneeksi, kun katsottiin, että siellä on kuitenkin vain
4 pakkia, että pitäisi päästä aika paljon syvälle pelaamaan, että siellä rupeisi tossu painaa ja vähän happoa tulee niin otettiin se riski ja kyllähän se niin 0-2 Koiviston rankkaritorjunta oli aika tärkeä ja kolmannen erän alkuun ennen Wikstedin maalia niin otti läpi ajoa. Ne oli niitä isoja kulminaatiopisteitä, missä maalivahti niin sanotusti piti meidät siinä niin kuin aika hyvin ottelun syrjässä. Ja sitten loppua kohden päästiin kaunistelemaan sitä, kun päästiin eelle. Mutta tosiaan ei se helppo peli ollut ja lukemat niin kuin pikkusen tosiaan repsahti tuossa. Oli uhkakuvat, että tulee todella vaikea peli ja se näytti aika pitkään siinä peliajalla, että toistaa samaa kaavaa, mutta ehkä oltiin jotain sitten opittu sekä valmennus että pelaajat noista huonoista kokemuksista ja uskallettiin tänään sitten laittaa vähän ramppakalakattamaan, että se ei mennyt semmoinen nyhyjäämiseksi. No jos palataan vielä tuohon, mainitsitkin tuon Wikstedin maalin tuossa, niin miehen ensimmäinen liigamaali ja toista ottelua tällä kaudella pelasi, niin oliko näin, että on molemmissa otteluissa, jos on ollut kokoonpanossa pelannut, vai oliko myös ensimmäiset pelisekunnit tuossa? No nyt en ihan tarkkaan muista, pelasko siinä edellisessä pelissä, kun oli kokoonpanossa. Että viime kaudella kävi klassikkotipelissä pari vaihtoa. Että ei se montaa vaihtoa poika ole pelannut, jota sitä näin kassavaihdossa sitten päästä maalin tekemään. Ja pelasi hienosti, toi just niitä, mitä me siihen haluttiin. Että vähän energisyyttä sitten siihen kenttään ja semmoista ennakkoluulottomuutta, niin oli Antilta hyvä sisääntö. No sitten totta kai pakko ottaa kiinni myös tähän komeaan paitaan, jonka yhteistyöseura Rankkojen Ankkojen manageri Jani Laukko on ilmeisesti ottanut kaiken irti tästä AV8 härdellistä. Niin. Kuinka monelle muulle Olssi-pelaajalle on tämmöisiä paitoja tulossa? En tiedä, kuinka moni niitä tulelta saa ruinattua tai ostettua, että Asla taisi ainakin oma nimikkopaitansa saada. Et se on hieno juttu, että vähän pilkettä silmäkulmassa ja tavoittaa silloin, kun rauta on kuuma, niin saadaan vähän Aslaa esille ja puheenaihetta aikaa. Siinä itse asiassa pelin jälkeen herra Laukko kävi myös Viitajylhälle tuossa sanomassa, että hänelle on tulossa kuulemaan omaa paitaa, että ei riitä, että on AV8. Että sieltä on siis ilmeisesti 5-2 saamassa omaa tuotesarjaansa myös. Mutta mitenkäs tästä jatkuu? Miten Oiffilla tästä pelit jatkuu? Nyt en muista, missä järjestyksessä taisi olla Oilers perjantaina ja Happe, tai se oli Happe sunnuntaina, että siinä on meidän seuraavat pelit ensi viikolla. Kerkesitkö jo sarjataulukkoa katsoa, miltä se teidän kannalta näyttää, vieläkö siinä on mahdollisuus kammeta itsensä sieltä suoran putoajan paikalta pois? No meidän tavoite tällä kaudella oli sarjassa säilyminen ja eihän se miksikään muuttunut. Kyllä me pidetään siitä kiinni ihan loppuun asti. Se mikä sitten on, niin se ikävä kyllä, jos pahimmassa tapauksessa käy, niin se pitää kunnioittaa ja siitä taustapeilistä, että mistä johtuu näin. No mitenkäs Olssilla viikon päästä täällä Erviä? Joo, kauden 2 viimeistä peliä, viimeinen kotipeli Ervi ensi viikonloppuna ja toivotaan, että saadaan siihen niin kotiyleisölle annettua hyvä kauden päätös, hyvä esitys, vaikkei pelillä enää meidän kannalta panosta ole. Ja sitten käydään Tapiolassa Oilersia vastaan päätöskierroksella, että mennään vielä pari viikkoa kovaa, niin kuin kalenteri on alun perin merkattu ja sen jälkeen puhalletaan ulos. Niin oliko näin, että kaikki teoreettiset mahdollisuudet on laskettu ja se liigapaikka nyt varmistui sitten tämän voiton myötä? No näin mä olin laskevina, niin että Tepsi taisi johtaa Steelersia aika reilusti viimeisessä erässä, niin sen kun se Tepsi voittaa siitä, niin sitten ei tule Steelers eikä Velhot eikä Hoippi, niin ei ole mitään mahdollisuutta tulla ohi. Ja 3 kun pysyy takana, niin säilyy suoraan. No selvä. Onnittelut siis liigapaikan uusimisesta. Kiitos. Mulla ei tämän kummempia valmentajillekaan, ei muuta kuin päästetään valmentajatkin lauantai-illan viettoon ja Oiffille turvalliset kotimatkat. Kiitos.